Tammikuun 12. päivä vuonna 2010, se on päivä, jonka Haiti ja koko maailma muistavat. Tänä päivänä pienen Karibian saaren elämä muuttui ikuisesti, mutta ennen kuin sukellamme tapahtumapäivään, mietitään hetki maanjäristyksiä itsessään. Maanjäristys syntyy, kun maankuoren valtavat laatat liikkuvat toisiaan vastaan. Kun nämä laajat, voimakkaat laatat törmäävät, energia purkautuu, joskus vain hetken, mutta tuhoisin seurauksin. Haiti sijaitsee alueella, jossa kaksi valtavaa maankuoren laattaa, Karibian ja Pohjois-Amerikan laatat kohtaavat toisensa. Tämä tarkoittaa, että maa on erityisen altis voimakkaille maanjäristyksille. 12. tammikuuta 2010 alkoi Haitilla kuin mikä tahansa tavallinen päivä. Ihmiset tekivät töitään, lapsia leikki kaduilla ja arki rullasi eteenpäin. Ilma oli lämmin ja kostea ja aurinko alkoi laskea päivän päätteeksi. Mutta sitten kello 16.53 iltapäivällä maa alkoi täristä. Rakennukset, erityisesti Port-au-Princen pääkaupungin alueella, alkoivat vavista ja kaatua. Betoni, tiilet ja kattorakenteet murentuivat hetkessä ja pölypilvi nousi ilmaan kuin harmaa pilvi, peittäen kaiken näkyvyyden. Ensin ihmiset tunsivat pienen värinän, mutta muutamassa sekunnissa värinä muuttui rajuiksi, maata repiviksi liikkeiksi. Maaperä liikkui kuin aaltoileva meri, ja kaikki, mikä oli vakaasti paikallaan, tuntui yhtäkkiä vaarallisen hauraalta. Rakennuksia sortui kaikkialla ympärillä. Kodit, koulut, sairaalat, mikään ei ollut turvassa. Ihmiset, jotka olivat sisällä kodeissaan tai kaupoissa, juoksivat kaduille etsien turvaa. Monet eivät ehtineet pakoon, ja he jäivät sortuvien rakenteiden alle loukkuun. Pöly ja sirpaleet täyttivät ilmaa. Kaikkialla kuului huutoa ja sekasortoista paniikkia. Ihmiset kaivoivat käsillään kivikasojen läpi, yrittäen löytää läheisiään, aivan kuin aika olisi pysähtynyt. Monet Haitin rakennuksista eivät olleet kestämään tällaisia voimia. Ne oli rakennettu heikoista materiaaleista, ilman kunnollista tukirakennetta. Tästä syystä kaupungin suuret rakennukset, mukaan lukien presidentin palatsi ja useat sairaalat, tuhoutuivat hetkessä. Kun maanjäristys loppui, kaupunki oli raunioina. Ihmiset jäivät loukkuun, haavoittuneita ja avun tarpeessa. Myös sairaalat olivat sortuneet, ja monet, jotka selvisivät, kohtasivat uusia vaaroja ilman suojaa, vettä tai ruokaa. Tuhannet ihmiset menettivät henkensä ja 100 000 jäivät kodittomiksi. Maailma katsoi kauhuissaan ja kansainvälinen apu alkoi virrata Haitille. Pelastustyöntekijät kaikkialta maailmasta saapuivat kaivamaan, auttamaan ja yrittämään pelastaa henkiä. Mutta tuhot olivat massiiviset ja jälleen rakennus tulisi olemaan äärimmäisen vaikeaa. Haitin maanjäristys vuonna 2010 oli yksi tuhoisimmista luonnonkatastrofeista viime vuosikymmeninä. Sen jälkeen maa on yrittänyt jälleen rakentaa, ja monille haitilaisille elämä on muuttunut pysyvästi. Tuhoutuneista kodeista ja menetetyistä läheisistä huolimatta haitilaiset ovat löytäneet voimaa toipua ja jatkaa eteenpäin.